fiilistä. Nyt sitä ääntä pitää saada, että Chris pääsee kunnon tunnelmaan. Näin sitä ohjellaan kauniisti ja suoraan ylös. Aikaisemmin pyörittää siellä on käsi eturentaa keskiössä. Siellä ymmärtää pyörästä sivulle ja jälleen näet akrobaattiloikat ja nousee seisomaan siinä. Kunnossa ihmetyksiä suoraan vauhdista. Ja vetää siihen saman tien ja jälleen ylös vaan, miten sitä turhaa ohjausta on koskevaa. Ja nyt roikutaan siellä uudesta puolella. Kokonaan ulkopuolella syölärin takia. Avustaja tuo siellä uutta pyörää näköjään, ettei tää mitään haittaa. Jatkakaa se tää homma halliin. Teitä muuta paljon haittaa. Aivan täysillä. Kylmäämään tuolla suoran päässä, mutta Ennosti mies hoitaa hommaa. Nyt tullaan tuomarista luo siinä Endo. Pysäytetään. Ohi! Nyt järjettömät huodot, tämä oli aivan uskomaton esitys.